Meidän tehtävämme on mahdollistaa kehitysvamman tai muun syyn vuoksi tukea ja apua tarvitsevan ihmisen hyvää elämää yhdessä hänen ja hänen läheistensä kanssa. Meidän toiminnan juuret on omaisjärjestö Kehitysvammaisten tukiliitossa. Tukiliitto perusti palvelusäätiön vuonna 1992. Nämä juuret ja vahva yhteistyö läheisten kanssa on ollut tärkeä osa toimintaamme alusta asti. Säätiön ja tukenan yhteisenä visiona on kehitysvamman ja muun syyn vuoksi apua ja tukea tarvitsevan ihmisen osallisuus, hyvä elämä ja läheisten luottamus. Visiossa on vahva yhteys Sakari Topeliuksen tunnettuun satuun Koivu ja tähti. Kauaksi kotoaan joutuneet lapset muistelevat kotipihansa koivua ja oksien välistä loistavaa pohjan tähteä. Koivu ja tähti satu kertoo meille unelman ja vision voimasta, joka vie kohti hyvää elämää. Kyllähän täällä on ihan mahtavat puitteet tehdä töitä ja niin kuin mitoitus ja kaikki. Ja niin kuin arvostetaan sitä työntekijää. Kiva henkilökunta. Tämähän tuntuu perheeltä kyllä. Vaikka ei ole omaa äitiä enää. On paljon erityyppisiä ihmisiä, mutta se, että meillä on kuitenkin kaikilla semmoinen yksi näkemys siitä, että tuotetaan sitä palvelua mahdollisimman hyvin ja kohdataan se ihminen siellä kaiken taustalla. Saa mennä nukkumaan, mihin aikaan menee. Niin katsoa telkkoja niin kauan kuin haluaa. Itse päättää, minkä menen suihkuukin. Että tykkää tai kaikkea asua. Mulle on tosi tärkeää, että mä voin työskennellä mun omien arvojen mukaisesti. Ja yksi tärkeimmistä tietysti tässä työssä on se, että mä voin kuunnella sitä perhettä ja toteuttaa niiden toiveita. KVPS:n hoitajien arvomaailma on tosi hieno. Kun he tulee meidän kotiin, niin musta tuntuu, että he kunnioittaa meidän kotia ja he kunnioittaa meidän perhettä ja he hoitaa niin sydämellä. Mun mielestä tässä firmassa saa tehdä sitä työtä sillai hyvin ja rauhallisesti ja täällä kannustetaan, että itse en vaihtaisi kyllä päivääkään. Meidän vahvuuksiamme on vahvat juuret, monipuoliset palvelut, valtakunnallinen toiminta ja laajat kumppanuusverkostot. Juuremme ovat läheisten unelmissa, joiden pohjalta olemme mukana hyvässä elämässä tänäänkin. Siivet ovat kantaneet meitä ja haluamme olla alan vastuullisin toimija nyt ja tulevaisuudessa. Kaikessa toiminnassamme edistämme jokaisen yksilöllistä hyvää elämää, ihmisoikeuksia ja osallisuutta. Tätä teemme Tukenassa ja palvelusäätiössä päivittäin. Meillä on KVPS-konsernissa todella paljon monipuolista osaamista ja työstään innostuneet, sitoutuneet työntekijät. Meillä on kaikki edellytykset siihen, että onnistumme yhdessä.